So now it records. Video. Kun tässä on tuo yksi jalka rikki, niin mä vaan laitan sen jalkarikki, niin se vaan laittaa. 他为什么放那两回？它有个牙搞断了嘛，断了那个有用吗？不平衡了嘛。看一下。Onko viedä vara-osia lattialla? Ei tähän lattia. No. Ei kauhean kalliita. 3 asiaa. Tuo lähti irti. Tuo lähti irti ja tuosta lähti tuo kamera. He lähti tuohon paikalleen ja menikään tuo antenni poikki tosta. Mutta se näkee sitten kun pistetään paikalleen sitten tuolla. Mutta ei tämä.